Erittäin mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Minäpä ajattelin kuulkaas maistella R:n tulista juustohodaaria. Kävin veikkaukset tarkistuttamassa. Ja täytyy sanoa, että ei elämää mullistavaa hittiä tullut, mutta jotakin kumminkin. Hyvä näin. Pystyin ainakin 3,5 euron tulisen juustohodarin ostamaan. No niin, ei kun maistelemaan. Rupesin ihan miettimään, että onko tässä todellakin hieman jopa potkua. Kyllä, pikkuinen semmonen kuulkaas hiitin tynkä on. Olisikohan jotain chiliä? Chilihässäkkää tuossa. Voi olla. Onpas hyvä. Toki, kun tänne katsoo, niin varmaan kalorit on kohdillaan. Ja rasvapitoisuudet on kohdillaan myöskin. No, ei näitä kovin usein tule kyllä vedeltyä tällaisia. Tässä on kuulkaas pikku potku ja todella mausteinen toi makkara. Olikohan se Krakovan makkara? Niin se taisi olla. Arvosanaksi R:n tuliselle juustohodarille 4.29/5. Arvosana kertokoon puolestaan, minkälainen voitto tuli. 4.29. Ehkä pitäisi vielä nolla laittaa. No, olkoon mitään. No niin, ja ei kun mukavaa viikon jatkoa kaikille tasapuolisesti. Morjentes!